No niin, morjes, morjes. Moikka. Mä en tiedä mistä mä tekisin video, onks sun mitään ideoita? No tota, mä oon tässä kaupassa ostaa ruokaa, niin joku vois tehdä kokkivideo. Ok. Ootsä tehnyt yhtään kokkivideos kanavalla? No en oo vielä. No niin, nyt olisi hyvä aika tehdä sit eka kokkivideo. Ui ui. No mistä, mitä mä kokkaisin? Spagettikastiketta. Jotain pastaa ja spagettikastiketta, olisiko hyvä? No joo. Jotain ihan perus spagettikastiketta. Netistä löytyy aika helpot ohjeet, että jos et osaa, niin kato netistä. Ok. No katsotaan. Et siihen tarvii vaan perus jotain tuota jauhelihaa ja pastaa ja vähän tomaattikastiketta tällaista. Sitten vähän mausteet, eiköhän se ole siinä. Ok, no katsotaan mitä tulee. Todellakin tikstuu kokkaan. Jemmi. Joo, joo. Älä puolta koko keittiä. Joo, en. Ei mitään, katsellaan. Joo, moro. Hyvä, moro. The next day. Meillä ei ollut aineksia tehdä tätä ruokaa, joten mikä mä nyt kaupassa ja mä oon kuvaa sen jälkeen lisää. Nähdään pian. Eli tässä paketin näköjään pitäisi kiehua 8 minuuttia, eli laitan niitä olla 8 minuuttia tossa noin ja katsotaan sitten. Ja sitten laitetaan tää lämpiä, laitetaan 3. Sitten laitetaan vähän öljyä. Joo, mä heitän nyt nää sipulit tästä tonne, eli... Katsotaan, mä en mene hutti. Mä en jotenkin tiedä vaan, että mä menee hutti. No niin, meni. Ihan hyvin meni. Eli joo, tää ei oo enää punaista tää liha, niin mä voin laittaa tän tomaattiin. Tämä. A few moments later. Tomaatti, dolmio. Tänään on dolmiopäivä. Tiettikö se mistä tietää, että tää spagetti on valmista? No, se heittää jääkaapin oven. Se on valmista. Eli nyt kun spagettit on valmiita, on mistä nää tänne. Ja... Noin. Eli nyt on sitten valmista. Saatiin valmiiksi spagetti ja sitten takastike. Ja mennään maistelemaan. No niin, nyt maistellaan. Onkohan tää ihan hyvä? Miten onnistuu? Kyllä tästä ihan hyvä tuli. Ei tää niin paha oo mitä mä oletin. Mä luulin, että tästä tulee niin kuin ihan hirveetä ja... Joo, on tähän jees. Syötäpä. Joo, kiitti, että toitte. Toivottavasti tää oli hyvä video. Ja heittäkää... ja heittäkää kommentteihin MP. Kukkasiks mä hyvin? Menis tuo hyvin teidän mielestä? Ja...
Tää oli mun eka kokkipido. Jos haluatte lisää näitä, niin mainitkaa like ja joo, ei mun muuta. Nähdään seuraavassa videossa. Se olis moro. That I'm at an all time. No.